Läheisyys, edullisuus, siinä ehkä, ja valikoima. Mä huomasin sen tarpeen lähinnä sillä tavalla, että illalla niin väsymystä tuli silmissä vähän enemmän varsinkin niin kuin todennäköisesti lukemiseen, niin tarvitsin niitä. Ja mä luen aika paljon, mä katson tietokonetta päivät pitkät. Ja, koska nämä oli ensimmäiset lasit, niin mulla ei ollut aavistustakaan, että miltä se tulee tuntumaan ja tuleeko mä oikeasti käyttämään niitä sit kun ne on hankittu. Kyllä se oli aika hieno fiilis, kun sain ne lasit ja huomasin, että siinä oikeasti on ero. Että rupesi niin kuin huomaamaan asioita, joita ei ole aiemmin huomannut, niin vaikkei ehkä ollut varsinaisesti sitä mieltä, että tarvii itse niitä laseja, niin se on muuttanut elämää hieman, kyllä se voi sanoa. Niin. Se oli hyvä kokemus. Kaikki oli mennyt niin kuin pitikin ja hinta oli kohdallaan ja asiakaskokemus oli hyvä. Ne hankittiin Specsaversin foorumiikkeestä tässä Helsingin keskustassa. Liikkeen paikka. Se oli äärimmäisen tärkeä, että se sattui olemaan siinä. Sitten se liikkeen siisteys, missä se vaikuttaa päätökseen, että siitä saa niin helppo tuntuma koko liikkeen valikoimaan. Ja sitten se palvelu tietenkin. Tätä kaikkea niin kruunaa ehkä sit se edullisuus. Mä haluan sellaiset lasit, jotka ei ole ihan huomaamattomia, mutta ei nekään saa antaa sitä koko persoonaa. Että kyllä sen täytyy muualta tulla.